Millaiselle alueelle nämä Uudenkaupungin Liljerannan asunnot oikein rakentuu? No Asso Oy Uudenkaupungin Liljeranta rakentuu tähän Kaupunginlahden kupeeseen, eli oikein upeeseen ja kauniseen merelliseen ympäristöön. Ja näistä asunnoista tulee aukeen kaunis merinäköala tähän Kaupunginlahdelle. Mites nämä alueen palvelut? No tässä keskustan kupeessa kun ollaan, niin Uudenkaupungin palvelut on luonnollisesti sitten kaikki lähellä. Eli tuohon Alisten kadulle ei tästä ole oikeastaan kuin korttelin mitta matkaa. Ja linja-autoasemalle ja torille ehkä semmoinen 400-500 metriä. Kelle sä suosittelisit näitä asuntoja tätä sijaintia? No mä suosittelisin näitä asuntoja semmoisille henkilöille, jotka haluaa asua tässä Uudenkaupungin keskustassa merellisessä ympäristössä. Mitä pitää tehdä, jos kiinnostunut asunnoista? No jos asunnoista kiinnostuu, niin voi ensisijaisesti olla tietysti yhteydessä muhun, joko sähköpostitse tai puhelimitse. Tai lisätietoa löytää sitten myöskin meidän nettiportaalista osoitteesta asunnot.lehto.fi.